Sydämet onnittelut, 50 vuotta tuli teille perheyritykselle tämän arkeen. Rattaat pyörii, kun kulkurivaasi tuo on lämmin tuo yrityksen tie. Onnea ja menestystä toivotaan aurinkoiselle perheyritykselle. On hetki ystävien, on hetki rakkaitteen, on hetki yksinäisen pienen ihmisen. Kun ilta sulkee varjo ylemaa, kun lamput asfaltilla kiiltää, kai sydän saa. Unelma on vain tuo rakkaus. On hetki ystävien, on hetki rakkaitten, on hetki yksinäisen pienen ihmisen. Metsään on tullut jo syys, tuon illan hämäryys. Metsää kukkia noi, poimine armalle. Hongistoon suja on pienehen, pienoisen metsää orvokit nuo, poimine armalle. Hongistoon suja on metsää kukkia nuo, poimine armalle. Tie onnella rakkauden ja haaveiluun. Onnea ja menestystä teille, perheyritys 50 vuotta, THKumi ja muille pienyrittäjät tähän arkeen, tsemppiä. Tuetaan suomalaista työtä, rakkauden työtä. Suomalaiset rattaat pyörii Suomen joutsen lailla. Perheyritykset kunniaa. Onnea ja menestystä jokaiselle pienyrittäjälle tämän arkeen. Partori ja kauneusala ja muut ja kuntosaliyrittäjät. Voimia tähän arkeen. Laami you, I love you. Yrittäjyys on, kun musiikin ala alkaa pienyrittäjä. Menestystä heille ja vointeja ja tsemppejä. Laami.